Terve kaikille, täällä on Steanfin ja tää on sitten ensimmäinen vlogini ja tässä vlogissa vähän näytän mun koneen osia. Eli siis ihan ensimmäiseksi tässä on mun kone kokonaan. Sitten täällä päin tossa on se mun koneen koppa, kuulokkeet, jos tossa näkyy Z22 turtlet, hiiri, HP niinku tolleen, sitten SteelSeriesin hiirimatto. Ja tällainen HP:n näppäimistö. Tossa varmaan näkyykin. Noin. Sitten mennään vähän koneen osiin. Eli siinä on kovalevy 500 gigaa kai. Sitä ei oikein näy tossa, mutta se on 500 gigan kovalevy. Sitten näytön ohjaana tossa MSIin. No, mä laitan sitten speksit vielä tonne, mutta joo. Siellä on 2 slottia PC Express 2.0 näytöohjelmalle ja 1.3 vielä. Ja sitten mennään tänne päin. Siinä on 8 gigaa ramia. Oliks noin nyt Kingston HyperX 1600 MHz, jotain sinne päin. Sitten siinä on Intelin, jos me käännetään toistepäin, eikö yskytä. Intelin i5-4570 pyörii siellä pelit ihan hyvin. Ja sitten 630 wattinen Berlinin virtalähde 80 bronze plus. Ja joo, sit vois vielä vähän esitellä, mitä tässä nyt sanois. No, esitelläis nyt vaikka vähän hiirtä. Mitä tässä hiiressä on, tää on tämmönen. Siinä on, toi meni vähän paskaksi tuolta alhaalta, mutta ei se haittaa. Siinä on jotain. Ja tossa jotain tekstiä, sitä ei näy. Tällainen ihan sopiva pelikäyttö HP:n tekijöiltä. Sitten laitetaan sitä päälle. Tuommoinen punainen laaseri, niin kun siinä näkyy, että on silloin päällä just. Pois päältä tosta. Sitten tässä on tämä hiirimatto, SteelSeries, vähän likainen. Ja joo, ja sit näytetään vähän kuulokkeita, eli tällaiset on nämä Z22, todella hyvät, maksaa kuin 90. Ja tässä on tämä Z22 vahvistin, tollasia juttuja tossa. No joo, ei tässä varmaan muuta, mutta me nähdään varmaan ensi videon tai pelivideon tai minkä nyt on. Mutta kaikkea kattokaa, jos toi mun pelikanava, jos et ole vielä kattoneet sitä. Mutta tää oli varmaan tässä tää vlogi, ensimmäinen vlogi, ja me nähdään varmaan sitten ensi vlogissa, se on siihen asti nyt, moro!